No niin, ollaan taas tää Hanski tää Vantaalla. Nyt on tänään sun laji vuorossa. Mitä helvettiä me tehdään? Me pelataan pesäpalloa, Suomen kansallislaji. Ja maakuntasarjaa vuorossa. Kovaa kyytiä pelataan melkein sarjakärkeä vastaan. Että... No hei, mites tänään peli? No ei tiedä, saa nähdä, että miten yritetään taas lähteä syöttämään. Että viime pelissä jätin kesken hyvin aikaisin. Niin. Eli mitä? Povasit teille tappiota eilen. Mites tänään? Kyllä mä uskon, että keli on kunnossa, kun vastustaja katsoo, niin tiukka peli tulee olemaan meidän kannalta. Että en usko, että ainakaan tästä puhasta voittoa tulee. Joo. No täytyy sanoa, että tämä vaikutti enemmän kyllä tällä lämmittelyn perusteella, kun ensimmäistä kertaa katsomassa, niin enemmän urheilulta kuin mitä telkkarin välityksessä. Että katsotaan mitä käy. Pidetään peukkuja kuvaajan kanssa. Noniin. Vai mitä Pena? Tästä on hyvä jatkaa. Meni ihan perseelle. Että siinä oli niinku juniorimainen virhe, että väärä alla, viimeinen lyönti tulossa, niin pitää ehdottomasti saada pallo maihin, lyödä maalyönti tai näpy tai jotain, niin kopin meni lyömään. Ihan hävettää. Voitto tuli. Hermot kesti lopussa. Lähellä oli, etten sortunut ja murtunut. Mutta 3 pistettä, se on tärkeä. Niin, oliko teillä Hanski jännitystä? No siis kyllä mulla ainakin oliko tää jännä peli? Kyllä tää aika tiukoille meni, että vaikka eka jakso oli selkeä, mutta kyllä mä sanoisin, että tiukka peli. Hyvä, on tyytyväinen 3 pisteeseen. Maistuu hyvälle. Et niin kun me saatiin nyt maistaa niin pesäpalloa, ei tennistä vaan pesäpalloa, jännittävimmillään. Niin, kyllä. Tää oli mun mielestä ihan hyvä peli. Mites tälleen niin urheilusuorituksena, miltä tuntuu? No siis tää tuntuu siltä, kun olisi hyvin verkkeeseen tahtiin niin kuin, jonkun 3 kilometriä tai 5 kilometriä lenkkeily. Et enempi se on se, että kun niin repiviä suorituksia tulee, niin koskaan ei tiedä, että miten niin tossakin pelissä tulee lukkarilla semmonen 150-200 heittoa suurin piirtein. Niin, siinä kun näitä 3 pistettä viikkoon 2 päivän välein aina, niin siinä vaiheessa, jossain vaiheessa kyllä tuo olkapää huutaa vähän apua. Niin. Sä onnistut lyömään koppiheiton tässä, me saatiin siitä kuvaa. Koppiheiton? Ei, koppilyönti. Niin. Sait Onnistui vai paloi? Huomaa terminologiaa. Niin. Mitäs siinä? En mä siitä muista. Mä vaan muistan sen läpärin, mitä te ette saanut. Et sillähän tuli 2 juoksua yhdellä mun. Että tuolla, jos Pertti on ollut tässä kentällä tarkkana, niin tuolla ympärillä tämmönen vihreä aita. Että tuolla kolmospesän takanakin on semmonen, että melkein millä tahansa näillä superpesiskentillä, niin se olisi ollut kunnaria 1+3, että nyt oli vaan 2 juoksuarvoinen. Et sen mä muistan tästä pelistä hyvin. Periaatetasolla kunnari, mutta nyt oli pelkkä läpilyönti. Niin ja 2 juoksua kuitenkin, että se on aina hyvä lyönti, kun pesän täystalta ja lyö läpi. Kyllä se on tallessa. Se on tallessa. No niin, kato Penttikin kertoo, että se on tallessa. Hienoa. Se pitää Pentti sit leikata siihen pätkäille. Vähintään 5 kertaa hidastuksena laittaa. Ai. Mä luulen kyllä, että tästä ei tule kyllä meitsin harrastusta. Eikö, mitä sä näit mun pari lyöntiä? Niin, no se näytti siltä joskus, kun multa 20 vuotta sitten suurin piirtein. 7-vuotiaana. Niin. 7-8-vuotiaana naperona, kun mä tää aloitin, niin silloin ehkä. Mut siis hyvin sä osuit palloa, että kyllähän meilläkin kaverit, jotka ei ole niinku lyönyt kesän jälkeen, niin kun talvireenit alkaa, niin saattaa tulla silleen, että ne lyö puoli tuntia melkein hutjavaa.
Joo, ei mun sanotaan, kun mä katsoin lämmittelyä, tää vaikutti ihan sportilta sitten kun tää peli, niin sit vaipui ehkä sellaiseen niinku vähän koomaa, että mä en tiedä miten sitä atleettinen puoli, mutta ehkä se välittyy varmaan paremmin kuin itse kokeilee. Oli se ihan hauskaa lyödä. Sä et nähnyt nyt mun velhoa heittokättä. Niin, kyllähän tässä nyt vähän hikoja. Katsotaan sitten, ei paljasteta heittokättä vielä. Katsotaan sitä niin sitten keihäänheitossa. Joo. Keihäänheitossa.